oikein paljon tervetuloa aamukahvetsleikkarin tahtiin. Tällä kertaa meillä on puheenaiheena pelien pituus. Mikä on hyväksyttävä tuntimäärä pelille ja miten oikeastaan määritellään, että onko peli liian lyhyt. Joten lähdetään siitä, että pelit ei periaatteessa voi olla pelkästään luvun mukaan liian lyhyitä. Ainakin mun mielestä. Ja syy tähän on se, että mä tiedän pelejä, jotka on lyhyitä. Muun muassa Journey ja Brothers. Onks se Brothers? The Tale of Two Sons. Se taitaa olla aika lyhyt, kuulemma hemmetin hyvä. Ja se mitä näitä oikeastaan yhdistää on se, että ne ei ole täysin tasi pelejä. Ne on indie-pelejä, ne löytyy arcade- tai live arcadeista, PS-storesta, Steamista, tyylin 10 euroa. Se oikeastaan kertoo sen, että mikä on tollaselle parin tunnin pelille hyväksyttävä hinta. Ja siitä me päästään siihen, että miten määritellään, onko peli liian lyhyt mulle vai onko se sopiva peli. Pelin mitta. Ja helpoin tapa oikeastaan määritellä tää pelin pituus ja sen soveltuvuus on se, että sä annat itsellesi ja tuotteelle sellaisen laatuaika vastaan käytetty euromäärä. Esimerkiksi sanotaan, että mä oon aika hyvin laskenut, että mulla on niinku, että jos mä saan viidellä eurolla yhden tunnin, niin siinä tapauksessa 60 euron peli on pitäisi olla 12 tuntia. Se on tietenkin semmoinen häilyvä käsite, koska jos se on 10 tuntia, niin jos se on erittäin hyvä viihdettä, niin kyllä mä pystyn periaatteessa suosittelemaan silloinkin sitä. Mutta se, että jokaisen ihmisen pitäisi periaatteessa, tää ei nyt ole mikään, tehkää näin, vaan siis tää on niinku suositus. Pitäisi etsiä se oma raja. Kuin paljon te haluatte laittaa rahaa yhteen tuntiin. Jollakin se voi olla 10 euroa, jollakin 15 euroa, jotkut voi maksaa jopa 60 siitä, että niillä on puoli tuntia hauskaa. Mutta sekin on muuttuva käsite, että se voi muuttua oman tilanteen mukaan. Ja kannattaa ihan miettiä sitä, että kuinka paljon te haluatte pistää rahaa, että teillä on, tai että kun te pistätte rahaa X määrän, kuinka monta tuntia te haluatte sillä, että se niinku kattaa. Ja siitä oikeastaan saatte sitten tänne paketin kasaan, että millä oikeastaan voidaan mennä eteenpäin. Mut itsellä tosiaan se on semmonen 5 euroa. Ja se on tullut iän oikeastaan päähän tuolta, kun mä oon leffoi käynyt kattoo teatterissa, ne kestää yleensä semmonen 1,5 tuntia vai 3 tuntia. Leffalippu on 10 euroa. Ainakin oli sellainen hieman yli vuosi sitten, mä en oo käynyt pitkä aika leffois. Mut mulle jäi semmonen 5 euroa tunti. Ja se on oikeastaan aika hyvin käytynyt peleihin. Mutta se pitää oikeastaan ihan jokaisen ihmisen itse miettiä, että mikä on semmonen hyväksyttävä raja. Ja niistä peleistä päätellen, mitä mä oon itse pelaillut, niin yleensä se täyttyy. Ja siis tää tarkoittaa tietenkin, että jos peli kestää 15 tuntia ja sä pelaat siitä 5 tuntia, niin silloin se 5 tuntia on se, mitä sä oot niinku käyttänyt siihen, mistä sä oot saanut se ilo irti. Ja no, voidaan oikeastaan puhua vähän orderista. Mä koitan välttää spoilereita, mutta todennäköisesti mä vältän kaikki spoilerit. Että ei tässä oo, mä en siitä tarinasta niin paljon, tarinasta en puhu niin paljon, mutta kun periaatteessa lopusta ei oo sellaista kunnon spoileria, että mitä se vaan loppu vaan niinku, kun mä katoin tän pelin striimissä. Se kesti 7 tuntia se striimi, tai oikeastaan se peli. Ja tää heppu, jota mä kattelin, Koch Carnage, niin se tutki oikeastaan kaiken. Se, aina kun tuli tilanneet, missä se pystyi niinku valitsemaan, että lähdenkö mä oikealle, minne noin mun
omat jäpät juoksi vai lähdekö mä vasemmalle, missä voisi olla jotain. Niin se aina lähti vasemmalle ekana ja sieltä ei löytynyt mitään. Ja se oli Devien yksi iso niin kuin argumentti tätä 5 tuntia vastaan. Toki se oli 2 tuntia pidempi sillä, että se tutki niitä muita paikkoja, mutta siellä ei ollut mitään. Se on iso ongelma, jos niin kuin, laitetaan pelejä, jos sä argumentoit, että sun pelin pituus kasvaa sillä, että sä tutkit kaiken ja sä et palkitse sitä mitenkään. Se on niin kuin, iso ongelma jo heti siinä. Että se oli... Order oli oikeasti, mitä mä nyt katsoin, niin gameplay erittäin huono. Tekoäly oli ehkä typerin asia ikinä, ne seisoskeli paikoillaan siellä ja siis samanlaista tekoälyä, mitä mä näin jo pleikka ykkösen aikaa, kun ensimmäiset 3-persoonan räiskinnät tuli. Siis erittäin typeriä hahmoja. Ja mä en nyt puhu siis niinku hahmoista hahmoina, vaan siis niinku nää pelihahmot oli erittäin huonosti tehty. Ne ei tehnyt mitään. Ne joissain tapauksissa ne saattoi ampua vastustajan tai... Mutta useimmiten ne vaan seisoskeli paikoilla, ammuskeli ilmaa ja vastustajat ei niinku hyödyntänyt sitä maastoa kovin hyvin. Ja 3-persona tuommoisissa suojaräiskinnöissä on se ongelma, että ne alueet näyttää erittäin pahasti joltain areenoilta. Ja tässä pelissä oli ihan sama juttu. Sä menit uudelle alueelle, sä näit, että ai tää näyttää joltain taisteluareenaa. Me varmaan taistellaan täällä, tietenkin. Miksi me ei taistellais siellä? Minkä takia näistä peleistä ei tehdä sellaisia, että se on uskottavan näköistä? Siis siellä on aitoja, jotka vaan alkaa ja päättyy ihan epäloogisiin paikkoihin. Erittäin hölmön näköistä. Ja sit ne näyttää just siltä, että ne on pelaamassa paintballia. Että se on joku paintball-areena ja siellä jengit sitten pitää hauskaa. En tiedä. Tekoäly oli typerää. Ei mitään niinku uutta. Se oli niinku hieman alle keskenkertainen. Se niinku gameplay, mutta tarina, tunnelma ja hahmot, ne oli erittäin hyviä. Mä tykkäsin niistä paljon. Ja aivan hemmetin komea peli. Toki ne on joutunut tekemään kompromisseja 30 fps ja semmoset mustat palkit siellä ylhäällä ja alhaalla. Se on aika häiritsevää. Ja tietenkään se ei niinku tuonut sitä niin sanottua cinematic feelingiä yhtään lisää. Mutta oli se hemmetti komea peli. Se hahmot oli aika paikoittain niinku kävi uncanny valley siinä rajamailla, että ei, niinku, ne näytti tosi aidolta, mikä oli ihan siistiä siis. Varsinkin kun katsoi striimissä, niin siis mä katsoin striimissä ja se näytti hemmetin hienolta. Siis ei voi muuta kuin niinku artisteille nostaa hattua, että helvetin hienona pelin ovat tehneet. Miten sitä nyt voi peliksi sanoa? Mut joka tapauksessa siinä oli paljon semmosia pikkuongelmia, mitkä sit loppupeleissä se oli niinku hyvin tehty leffa. Ja sit kun siitä haluttiin tehdä peli, niin siellä oli develä joku checklisti, checkboxi, mitä ne merkkasit, joo, stealth-elementtejä, areenataisteluita, pomotaistelu, missä tapetaan 50 machine gunneria ja muutama shotgunneri. Siis se näytti just sellaiselta, että se on vaan niinku, ne on rasteja jossain listassa, että okei, tää on tehty. Voidaanko me nyt tehdä tää meidän leffa? Ja mä veikkaan, että Order olisi ollut paljon parempi, jos se olisi ollut leffa tai joku sarja. Ja tuolla teknologialla se olisi varmasti ollut ihan hyväkin sarja. Nimittäin, siis minkä takia, kuuteet. Jos te teette jo, siis se, mä niinku näen jo, että se on niinku animoijille tai animoija, onko se oikea sana, en mä tiedä. Mut kuitenkin niille hepuille, jotka tekee animaatiot ja ne, ketkä tekee ne skriptit ja vastaavat, mä veikkaan, että se on niillekin erittäin ihan niinku nihkeetä, että joo, pitää lyödä kuuteen tähän väliin, lyödään kuuteen tohon väliin, lyödään kuuteen. Ei, siis se vaan niinku pilaa sitä niinku
miltä se näyttää siinä sillä hetkellä. Jos tulee välianimaatio, en mä halua alkaa hakkaa mitään neljä tai kolmio siis välissä, että se osuu. Ja steltti oli erittäin huonosti tehty. Se oli sellainen, että kun sä olit tarpeeksi lähellä, sun piti odottaa, että se kaveri vetää se puukkonsa sieltä selän takata, ottaa sen valmiiksi, ja sen jälkeen sieltä tulee QT-prompti, mikä sun pitää oikeaan aikaa painaa, ja jos sä et paina, niin sit se feilaa sen, ja sut ammutaan. Ei hyvää luoja. Ja jos sä meet liian lähelle, ennen kuin sä ottanut se puukon esiin, mikä vie oman aikansa, niin sut ammutaan. Siis se oli... Se oli sellainen peli, että mä en niinku tiedä mitä siinä tapahtui. Toki mä oon vaan nähnyt sen striimissä, mut mä katsoin sitä sen 7 tuntia potteralla. En ihan alusta asti nähnyt, että olisiko mulla alkuintrot ja vastaavat jäänyt näkemättä, mut en mä tiedä, siis se vaan oli semmonen, että tää oli ihan kiva kattoo. Gameplay-elementit ois voinut karsia kokonaan pois, niin mä olisin kattonut sen vielä mieluummin, mut mä en halua pelaa sitä. Mulla on iso lista pelejä tuolla, mitkä on niinku pelillisesti valmiina. Jos te teette pelin, niin pitäkää huoli, että teidän pelin parhaat ominaisuudet on pelillisiä ominaisuuksia. Ei tarina. Hyvän tarinan, jos on hyvä tarina, niin keskinkertainen peli, tai niinku semmonen, sanotaan, että peli on pelimekanillisesti peli on vitonen. Ja tarina on puhdas 10. Niin okei, sä mahdollisesti voit vetää sen läpi, mut se, että se pelimekaniikka on huonoa tai keskinkertaista, niin vaikuttaa jo siihen, että oliko se... Se vaikuttaa siihen tarinaan aika paljolti, että nautit sä siitä niin paljon. Last of Us oli hyvä esimerkki. Mä osittain tykkäsin tarinaista, mä tykkäsin hahmoista vastaavista. Pelimekaniikka ei ainakaan mulla toiminut yhtään. Mä melkein vihaan sitä peliä. Aika pitkälti vihaan. Mä kattelin just tossa, kun Rone pelasi sitä striimissä, ja mä olin niinku, että mun PTSD alkaa puskemaan, kun... Ihan samat ongelmat, mitä mulla oli. Ja se ei vaan ole sellainen, mitä mä toivon peleiltä. Anyways, mä oon Last of Usista jauhdon ihan tarpeeksi. Anyways, Order. En tiedä, siis kaikilla on omat rajansa. Ja sanotaan, että jos peli kestää 7 tuntia, sit pyydetään ne se 70€, niin kuin näistä Next Gen peleistä nykyään pyydetäänkin. Se olisi 10 per tunti. Ja se tarkoittaa, että sä tutkit kaikki turhat nurkat siellä. Ja vaan sellainen. Se on jo muutenkin tuplat siitä, mitä mä suostuisin maksamaan. Mä hukkasin mun ajatuksen juoksu ihan kokonaan. Tehdään ihan sellainen, että kertokaa, mitkä... Tehdään sellainen, että suositelkaa pelejä tuolla alhaalla, jotka on teidän tällaisessa hinta-aikalaatusuhteessa. Ja ilmoittakaa oma toi hinta-aikalaatusuhde, eli monta euroa per 1 tunti, pelin nimi ja kauan peli kesti. Ja jos haluatte heittää jotain muuta, niin kun kertoo vähän siitä pelistä, niin kertokaa siitä pelistä jotain. Tehdään tämmönen esittely tai suosittelulista tonne kommenttikenttään alas. Ja katsotaan, että löytyykö sieltä semmosia pelejä, mihin ei oikeastaan tullut koskettua. Mä voisin aloittaa tän listan antamalla pari omaa suositusta. Ensimmäinen on Sunset Overdrive. Erittäin hyvä peli. Tää on ikävä kyllä Xbox One Exclusive, eli jos ei ole Xbox One, niin se on paska juttu. Mutta tää oli erittäin positiivinen yllätys. Kesti parikymmentä tuntia,
Ja tää on vaan hauskaa reimettä alusta loppuun ja piti mielenkiinnon yllä koko ajan. Ja jos ei ole Xbox One, niin mulla on ehkä vähän erilainen ehdotus. Dust and Elysian Tale. Mä oon 8 tuntia laittanut siihen nyt, ja mä oon suurin piirtein 60% varmaan pelannut tosta pelistä läpi. 2D-tasoloikka, brawler, erittäin kaunis, erittäin hyvät pelimekaniikat, toimii erittäin hyvin. On semmonen niinku hyvä fiilis siinä, että kaikki iskut ja vastaavat tuntuu siltä, että sä niinku teet jotain. Ja tämän pelin on tehnyt ainoastaan yksi tyyppi, kannattaa ihmeessä käydä tsekkaa. Pelikest, tosiaan mä oon ite pelannut 8 tuntia sitä. Hinta on 14€ ja saa aika usein Steam-seileissä. Jos tuntuu siltä, että 14€ 2D-brawlerista tai tämmöisestä tasoloikka-brawlerista on liikaa, niin kannattaa odottaa Steam-seilejä. Yleensä se on 75% pois, eli mitä hemmettiä se nyt tekee. Ja 14, 7, 3,5€. Meniköhän se oikein? Eiköhän se mennyt? Anyways, mut siinä on mun ehdotukset. Heittäkää omat tonne alas, kertokaa hintalaatu, hinta, aika, laatusuhde, kertokaa kauan peli kesti. Ja kertokaa vähän, että millainen peli se on. Ei ehkä pakollista, mutta se on ihan suotavaa.